Päivä. Tänään käymään rauhassa yhdessä läpi, mitä astma tarkoittaa, miten se vaikuttaa hengitykseen ja arkeen sekä millaisia keinoja ja hoitoa on olemassa, jotta voisit elämää mahdollisimman hyvää ja turvallista elämää sen kanssa. Ja tämä tässä on astman potilaan hoito-ohjeen video. Hei, tervetuloa vastaanotolle. Terve. Hei. Anastasia. Tämä on mun äiti. Elena. Hauska tutustua. Olen sairaanhoitaja. Ei haita. Ymmärsin, että olet saanut äskettäin diagnoosit astmasta. Tänään käymme läpi, mitä astma tarkoittaa ja mitä sitä hoidetaan. Sano itseni nimi. Tämä on sairaanhoitaja 1 ja se on Tatjana ja se on sairaanhoitaja 2 Marina. Tämä on potilas ja se on potilaan tytär. Mukana on myös omaisesi, jota voimme yhdessä vastata kaikkiin kysymyksenne. Ei kiitos. Tämä on mulle tosi uutta ja vähän pelottavaa. Nyt me haluan vähän tietää, mitä minä voin auttaa hänelle joka päivä ja päivittäin. Joo, astma on keuhkosairaus, jossa keuhkot on tosi pitkäikäisesti tulehtuneet. Ja tulehdus aiheuttaa, että hengitys voi supistua. Kun hengitystiet ahtautuvat, ilma ei voi päästä kulkemaan normaalisti, mikä aiheuttaa hengitysahdistusta, yskiä ja vinkavaa hengitystä. Tämä voi vaihdella päivästä toiseen. Eli siksi hengittäminen tuntuu välillä raskalta. Joo, juuri näin. Astman tavallisimpia oireita se on uska, hengenahdistus ja voi olla puristava tunne rinnassa. Astman pahin vaiheessa eli akuutissa vaiheessa oireet voimistuvat nopeasti. Potilas voi saada äkillisen hengenahdistuksen. Mitä silloin pitää tehdä? Ensimmäinen apu on lyhytvaikutteinen lääke, se on salbutamol. Eli avaava lääke. Mutta jos oire ei helpota tai parane, hakeuduttava päivystykseen. Astman hoito perustuu 2 lääkeluokan. Peruslääke, kortikosteroidi, inhalaatio, joka hoitaa tulehdusta. Tätä käytetään päivittäin. Ja AVA-lääke, joka auttaa akuutissa hengitysahdistuksessa. Ja nyt me harjoittelemme, mitä me lääkeen. On tärkeää, että hengitään tosi rauhallisesti. Kiitos. Olen vähän epävarma, onko osata käyttää tätä oikein. Ei huolta. Ihan helppo käyttää. Jos akuutissa vaiheessa hapea tarvitaan, lisähappi annetaan aina lääkärin määrätyksen mukaan. Happihoidossa seurataan turvallisesti veren happisaturaatiota. Tärkeää on, että opit tunnistamaan omat oireet. Seuraa hengityksen vinkumista, yskää, rasituksessa tulevaa hengitahdistusta. Myös sinä saat PEV-mittarin. Ja se auttaa seuraamaan, kuinka hyvin sun keuhkot toimivat. Se on mun äiti oikein aktiivinen ihminen ja sitten hän tykkää tosi paljon liikuntaa. Mitä me tehdään? Onko hänelle
jatkaa tehdä samaa. Joo, kyllä. Sopiva liikunta suositeltava. Se parantaa keuhkojen toimintaa. Tärkeintä on, että oireet ovat valinnassa lääkityksen avulla. Astma voi tuntua pelottavaa. Ja se on tosi hyvä, että potilaalla on hyvä tukiverkko. Tarvittaessa ohjaamme sinut astmahoitajalle, fysioterapeutille ja kuntoutuksen. Myös vertaisryhmä voivat auttaa. Se helpottaa, että se ei ole yksin tämän kanssa. Tänään olemme käyneet läpi astman taustaa, oireita, lääkitystä ja seurantaa. Saat vielä kirjalliset ohjeet mukaan. Ja muista ottaa yhteyttä, jos sinulla jokin asia mietittyä. Kyllä. Kiitos paljon. Kiitos. Kaikki Teille selvä. paljon sulle. Kiitos avustasi. Kiitos paljon. No niin.